elämän maljaa nostellaan ja nopat pyörii. Onneakin nostellaan, voi tuuli viirii ja jatkuu hetken peli tähtien alla, tällä planeetalla. Julmetut luomakunnan ylikierrokset ovat tuhoon johtavat ja armoa on aivan turha anoa, sillä minkäs kukaan kehityksen kululle mitään mahtaa ja syöksy jatkuu, eikä mikään hillitse pääoman marssia yli luonnon, yli inhimillisyyden, yli telluksen kestokyvyn rajojen. Tahti jatkuu murskaavana. Syvässä kuilussa ollaan, eikä mikään hillitse rajatonta sikailua. Kärsimyksellä ei määrää, ei mittaa, ja raha hulluna rallattaa, kun maailma sairastaa. No koittaahan kai saattohoitoa antaa. Ymmärryksen oltava suuri, ettei särry. Mielen hauras muuri on sen laastina oltava.